Moikka! Tällä videolla näytän 10 helppoa ja nopeaa komposta, jotka sopivat hyvin arkeen ja juhlaan. Kaikki kampaukset ovat helppoja tehdä. Tarvitset korkeintaan 3 hiusosiota näiden kampausten tekoon, joten ne ovat hyviä myös aloittelijoille. Ensimmäinen kampaus on helppo nuttura, joka sopii arkeen ja juhlaan. Ota ensimmäiseksi kaikki hiuksesi alas ponnarille. Sen jälkeen työnnä sormet ponnarin alta hiusten läpi ja kiepauta ponnari läpi tällä tavalla. Halutessasi voit levittää tämän twistin reunoja, jotta saat lisää volyymia kampaukseen. Sen jälkeen jaa ponnari 3 yhtä suureen osaan. Ja aloita sitten letittämään kolmiosaista lettiä tuomalla hiusosioita sivulta keskelle. Voit tuoda hiuksia joko yli tai ali keskimmäisen osion. Jos tahdot, voit levittää lettiä, jolloin nutturasta tulee hieman suurempi. Ota sen jälkeen letin pää ja työnnä se ponnarin sisään. Sen jälkeen kiinnitä nuttura pinneillä. Tältä ensimmäinen kampaus näyttää. Reaaliajassa kampauksen tekoon menee noin 3 minuuttia. Seuraavaksi teen ponnarikampauksen ranskalaista lettiä käyttäen. Kastelen hiuksiani aluksi ja sen jälkeen teen neliön muotoisen jakauksen pään keskelle. Laita loput hiukset taakse kiinni ennen letittämisen aloittamista. Ota sitten 3 hiusosiota. Pidä huoli, että osiot ovat samankokoisia. Ja ala letittämään. Tuo osio oikealta yli keskelle, sen jälkeen vasemmalta yli keskelle, oikealta yli keskelle. Sen jälkeen lisään hiuksia vasempaan osioon ja tuon vasemman osion yli keskelle. Lisää hiuksia oikeaan osioon ja tuo oikea osio yli keskelle. Lisää hiuksia vasempaan osioon ja tuo osio keskelle. Lisää hiuksia oikealle. Ja tuo osio yli keskelle. Jatka tämän kuvion toistamista, kunnes olet letittänyt koko osion tähän samaan lettiin. Jatka letittämistä viimeisten lisäysten jälkeen, kunnes olet varma, että letti yltää ponnariin. Sen jälkeen harjaan kaikki hiukseni ylös ponnarille. Ja tältä tämä kampaus näyttää. Tähän menee aikaa alle 5 minuuttia. Kolmanteen kampaukseen tarvitset ensimmäisenä keskijakauksen. Halutessasi voit jakaa myös letitettävät osiot tarkemmin sivuilta, mutta itse koen, että se ei ole tässä kohtaa välttämätöntä. Seuraavaksi kastelen hieman hiuksiani ennen letittämisen aloittamista. Sitten ota osio hiuksia edestä ja kieputa sitä ympäri. Lisää hiuksia tähän osioon ja kieputa taas. Lisää hiuksia. Kieputa. Lisää hiuksia. Ja kieputa.
Eli tähän lettiin tarvitset vain yhden osion, ja ainoa asia, joka on tärkeä muistaa, on se, että kieputat hiuksia aina samaan suuntaan, jolloin letti ei lähde pukaantumaan. Tee sitten sama juttu toiselle puolelle. Ota osio hiuksia edestä, kieputa, lisää hiuksia, kieputa, lisää taas hiuksia ja kieputa. Jatka näin, kunnes letti on saman mittainen kuin ensimmäinen. Sitten teen pienet nutturat solmua käyttäen niin, että en vedä hiuksia solmusta kokonaan läpi, vaan jätän sen tällaiseksi hieman rusettia muistuttavaksi, jonka jälkeen vedän loput hiukset rusetin sisään. Sitten vain muotoilet nutturan ja kiinnität pinneillä. Tee sama juttu myös toiselle puolelle. Tältä kolmas kampaus näyttää valmiina. Tähän kuluu aikaa noin 5 minuuttia. Seuraavaksi teen helpon ja elegantin näköisen vesiputousletin. Tarvitset 3 osiota. Tuo ylin osio yli, toiselta puolta myös yli ja vielä 3. kerran yli. Jätä sitten vesiputousosio. Lisää hiuksia, tuo yli, sitten toiselta puolta yli. Ja vielä 3. kerran yli, jätä vesiputousosio. Lisää hiuksia, tuo se osio yli, vasemmalta puolta yli ja vielä oikealta yli. Jätä vesiputousosio. Lisää hiuksia, tuo yli, vasemmalta yli, oikealta yli ja jätä vesiputousosio. Lisää hiuksia, yli, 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 jätä vesiputousosio. Jatka toistamista, kunnes letti on sopivan mittainen. Kun letti on sopivan mittainen, letitä vielä muutaman kerran 3 osiolla ja sido sen jälkeen letti kiinni kumilenkillä. Täältä valmis letti näyttää. Tämä kampaus on tosi nopea tehdä ja siihen menee alle 2 minuuttia. Seuraavaa kampausta varten ota 3 hiusosiota. Yksi osio pääsi takaa, yksi osio pään oikealta puolelta ja 3. osio vasemmalta puolelta. Aloita sitten letittämään 3 osiolla. Tuo hiusosioita joko yli tai ali, mutta tuo ne aina sivulta keskelle. Jos haluat kampauksesta hieman näyttävämmän, voit levittää lettiä letityksen aikana, jolloin letistä tulee hieman isompi ja kampauksesta silloin näyttävämpi. Jatka lettiä niin pitkästi kuin pystyt. Kun letti on valmis, sido se kumilenkillä. Seuraavaksi kieputan letin kukan muotoon pääni taakse. Kun muoto on valmis, kiinnitä se pinneillä. Tältä valmis kampaus näyttää.
Tämän tekemiseen menee noin 2 minuuttia. Seuraava kampaus on itselläni ehkä eniten käytössä oleva arkikampaus, eli sotkuinen nuttura. Ota kaikki hiuksesi ponnarille ylös ja ennen ponnarin kiinnittämistä jätä joitakin aksenttihiuksia ulos kampauksesta, jos tahdot niin. Sen jälkeen kiedo ponnari. Levitä hiukset tasaisesti ympäriinsä, näin. Sen jälkeen ota toinen ponnari ja teen nutturaan tällainen pohja, josta on helppo säädellä nutturan kokoa. Kun lenkki on kiedottu kiinni, pystyt helposti vetämään hiuksia ulos, jolloin nutturasta tulee suurempi. Mitä enemmän vedät, sen sotkuisempi ja suurempi nutturasta tulee. Ota sen jälkeen pieni hiusosio kerrallaan ja kiepauta hiusosio saman ponnarin lenkistä läpi, tehden tällaisen lenkin. Ota sitten uusi hiusosio, venytä taas ponnaria nutturan juuressa ja kiepauta hiusosio lenkistä läpi. Toista tätä, kunnes kaikki hiukset ovat nutturan sisällä. Tältä näyttää valmis kampaus. Tämä valmistuu alle minuutissa. Seuraavaa kampausta varten tarvitset ponnarin. Itse käytän hieman vettä ponnariin ennen letittämisen aloittamista, jolloin letittäminen on helpompaa. Ota sen jälkeen osio hiuksia ja jaa se 3 yhtä suureen osaan. Aloita letittämään tuoden osioita sivulta yli keskelle. Oikealta yli keskelle. Lisää hiuksia. Sitten vasemmalta yli keskelle. Lisää hiuksia. Oikealta yli keskelle. Lisää hiuksia. Muutaman lisäyksen jälkeen ala ottamaan osioita ponnarin takaa, eli vastakkaiselta puolelta suhteessa lettiin. Tällöin letin kuvio korostuu ja letistä tulee näyttävämpi. Jatka letittämistä näin, kunnes olet letittänyt kaikki hiukset ponnarista tähän samaan lettiin. Kun letti on valmis, sido se kiinni kumilenkillä. Viimeisenä otan pinnin ja vedän lettiä hieman ylöspäin, jonka jälkeen työnnän pinnin letistä läpi ponnarin sisälle siten, että pinni pitää lettiä hieman ylempänä kuin mitä normaalisti olisi. Tämä korostaa letin kuviota. Tältä kampaus näyttää valmiina. Tämän kampauksen tekemiseen menee noin 2-3 minuuttia. Seuraavaa kampausta varten vedä hiuksesi taakse
Jätä osa hiuksista ulos ponnarista ja sido loput ponnarelle. Jaa seuraavaksi osio, jonka jätit ponnarista ulos kahtia. Työnnä sormesi ponnarin läpi tällä tavalla. Ota sitten toinen osioista, jotka jäivät ulkopuolelle. Vie se ensin ponnarin ali ja tuo sitten ponnarin yläpuolelle. Vedä hiusosio ponnarin läpi sormiasi käyttäen. Sen jälkeen tee sama toiselle hiusosiolle. Vie se ensin ponnarin ali, tuo sitten ponnarin yläpuolelle ja vedä samasta reiästä sormiasi käyttäen ponnarin läpi. Tämä luomiskampaus näyttää. Tähänkin kampaukseen menee ainoastaan yksi minuutti, joten se on todella käytännöllinen kiireiseen arkiin. Seuraavaa kampausta varten kastelen taas hieman hiuksiani. Sen jälkeen ota osio sivulta, jaa osio kolmeen osaan ja ala letittämään tavallista kolmiosaista lettiä. Voit tuoda hiuksia joko yli tai ali keskimmäisen osion. Halutessasi voit levittää lettiä, jolloin kampauksesta tulee hieman näyttävämmän näköinen. Toista sama myös toiselle puolelle päältä. Seuraavaksi otan letit ja kiinnitän ne taakse sillä tavalla, että vasemmanpuoleinen letti laitetaan pinneillä kiinni oikeanpuoleisen letin aloituskohtaan, tai ainakin hyvin lähelle sitä. Ja sen jälkeen otan oikealta tulevan letin ja laitan sen kiinni vasemmanpuoleisen letin alkamiskohtaan. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Tämän kampauksen tekemiseen menee noin 3-4 minuuttia. Viimeistä kampausta varten jaa hiukset ensin kahteen yhtä suureen osioon. Ota sen jälkeen toiselta puolelta pieni osio hiuksia. Ja aloita tuomalla tämä osio yli ja sen jälkeen toisen osion ali. Käänny ympäri ja tuo osio taas yli ja ali. Käänny ympäri ja tuo osio yli. Seuraavaksi lisään hieman hiuksia tähän kaikista pienimpään osioon, jolloin tämä osio pysyy koko ajan yhtä suurena. Sitten tuon osion ali ja jätän hiuksia ulos letistä vasemmanpuoleisesta osiosta ennen kuin käännän pienen osion ympäri ja vien sen taas yli ja ali. Toista sama myös toisella puolella. Jätä pieni osio hiuksia pois oikeasta osiosta. Käännä sen jälkeen pieni osio ympäri. Ja tuo osio yli ja ali. Jätä hiuksia ulos
vasemmanpuoleisista osiosta. Tuo sen jälkeen pieni osio yli ja ali. Jätä taas osio hiuksia vasemmalta puolelta pois. Käännä ympäri, yli ja ali. Jätä osio oikealta puolelta pois. Käännä ympäri, yli ja ali. Jatka tätä, kunnes letti on mielestäsi sopivan mittainen. Ja tältä näyttää viimeinen ja 10. kampaus. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti pidit näkemästäsi.